Tälleen kahdekäden sinne ei pitäisi olla mitään vaikeuksia. Samaan suuntaan niin tulee tehtyä myös vasen kylkiellä. Ja sitten takaisin päin. Katsot samaan suuntaan niin tulee tehtyä myös vasen kylkiellä. Ja sieltä nousee. Markus, salaisuudet paljon. Saat laittaa homeen päälle, jos haluat. Se on mukaan se kuitenkin. Tässä on nyt semmonen pieni juttu, että tää ei oikeastaan saa. Onko sun muuten aasana? Me on tälleen kahdekäden sinne ei pitäisi olla mitään vaikeuksia pysyä. No, sovitaanko niin, että Liina menee taas pois? Joo. Sitten... Silloin seuraavaksi, että... Joo. Tästä. Ja tätä kautta. Silloin tänne pois. Super Toni ja Evil Tietu saa uuden jäsenen. Tehdään sen käsin, en tiedä riittääks korkeus. Osa mies, jos seisoo yksin. Ei tarvi leijua. Teillähän on tämä omasta takana. En tiedä saa.
Tätä voi esimerkiksi tässä sieltä. Taita sinne jalat alas. Taita. Alemmas olemassa. Varpat lähelle lattia. Sitten auki. Ja ylös. Ja yhteen. Sitten alas. Eli tämmöistä voisi tehdä.